Ja oikein miellyttävää iltaa, hyvät ihmiset, ja tervetuloa sitten katsostelemaan videokuvioita kanssamme. Tässä kohtaa meillä on tilanne, jossa lähdemme melko lähellä Black Mountia olevalta motoriosuudelta The Groove-pelissä ajalemaan tuonne Los Angelesiin. Autolla meillä on Nissan 370Z, vuosimallia 2013. Ja tässä kohtaa sitten tervetuloa kyytiin. Pahoittelemme tässä kohdassa mahdollisesti huonohkoa kuvan laatua, koska tämä on ensimmäinen video, mikä sitten tässä iPadin Capture-sovelluksella olemme tekemässä. Tervetuloa kuitenkin kyytiin. Lähdetäänpä sitten pikkuhiljaa ajosuoritukselle. Ja katsotaan tietenkin myös se, että tuo monituori näkyy jollain tavalla. Ja eikö se tuosta jollakin tapaa näy, miten tämä reitti tässä meillä sitten lutviutuu. Tervetuloa mukaan, lähdemme ajolle. Ja siitä yksi auto sitten välistä, kun ajaa niin pirun hiljaa, että toiset ikään kuin syövät hitaat, niin kuin tässä tällä tavalla sanonta kuuluu aina silloin tällöin. Mennään siis eteenpäin. Matkaa meillä on hieman yli 20 kilometriä. Autolla on siis tosiaan tällainen valkoinen Nissan 370Z, ja niin kuin tästä kuvasta ehkä näkyykin, niin todetaan, että auto on enemmän tai vähemmän lunastuskunnossa. Mutta eipä tuo kyllä periaatteessa tahtia haittaa, kun kaikki 4 pyörää kuitenkin on olemassaan tässä. Ja kyllähän se varmaan ehkä menisi 3 pyörällä, mutta luultavasti se ei olisi aivan järkevää toimintaa. Vauhtia on noin 240 ja vähän ylikin kilometriä tunnissa tällä hetkellä. Ja nyt matkaa on 19 kilometriä. Säätyyppi vaikuttaa olevan sellainen, että ilmeisesti ilman tässä juuri saadaan vettä niskaan. Ja tällaiselta näyttää autosten keulasta, miksi sanotte, melko lailla lunastuskuntoisen tyyppinen, ja nythän sitä vodaa sitten tuleekin taivaan täydeltä, mutta sehän kuuluu vain pieniin yleismuodollisuuksiin tässä pelillisellä rintamalla. Ja niin kuin varmastikin, en tiedä näkyykö tästä, mutta vauhtia meillä on aika lähelle 300 kilometriä tunnissa parhaimmillaan. Ja taas yksi hidastelija tuossa pistettiin niin sanotusti pois kyydistä. Ja saavumme liittymään, jossa erkanemme sitten tältä motoriosuudelta. Aivan juuri olemme siis tekemässä siirtymän erkaanemiskaistalla. Ja vähän tuosta ikään kuin spinnauksen kautta, mutta eipä se paljon haitanne. Ainakin näin pelillisellä puolella se ei ole niin millin tarkkaa. Ja määräpäänä on tosiaan Los Angeles, siellä autokauppa. Lähdemme katsomaan, saisimmeko jonkunlaista kulkupeliä tässä aikaiseksi. Kenties saamme, mutta on mahdollista myös se, että emme saa. Mutta se nähdään tässä ajan kuluessa.
Ja nyt koska meillä on tämä kamerakulma tällä tavalla, että sitä ei tässä ilmeisesti kuvauksen aikana pysty muuttamaan, kerromme tässä kohtaa, että matka-aikaa meillä on tässä kilometreissä sellaiset 12. Samalla puolella me on vuoristoa, tuollaista, miten sen nyt sanoisi, nyt sitä on sitten molemmin puolin tällaista vähän kallioisempaa aluetta. Olemaan tässä Kalliovuorten alueella ja siitä yksi kilometri sitten pikkuisen ehkä väkivaltaisestikin sanottaisiin näin pois tuolta motorilta, kun ei saanut siirtyä nopeamman auton tieltä pois. Ja siinä sitten yksi tuollainen, jos en väärin nähnyt, Fordiksi tituleerattu auto spinnasi tuossa vähän, mutta se nyt ei meitä haittaa. Pikkuhiljaa tässä edetään eteenpäin matkaa. Ja jälleen tulemme alueella, jossa joudumme sitten vähän vaihtamaan reittiä moottoriteiltä toiselle ja yllättäen saamme myös, vaikka yleensä moottoriteillä ympärikäyntyminen ei ole sallittua. Tämä ei olekaan moottoriteillä, tämä olikin tällainen exit-väylä, josta sitten poistuimme tässä vähän eri reiteille. Ja kohta pääsemme niin sanotusti rantaväylälle tässä kohden Los Angelesia. Matkaa on vielä sellaiset hieman vajaat 7,5 kilometriä. Kunnes tulemme tuonne meidän määräpaikkaamme. Ja hieman sanoisinko liikennesääntöjen vastaisestikin eikä, mutta menemme tässä ikään kuin ohituskieltoalueilla hieman ja toisaalta ohittelemme ja suoristelemme näitä mutkia tällä tavalla, niin kuin tässä videosta varmasti näkyy. Vähän tällä tavalla lakien ja asetusten vastaisella tavalla. Mutta tällä lailla pelimaailmassa se ei ole niin vaarallista. Ja maisemista päätellen olemme tässä pikkuhiljaa olla tuolla Los Angelesin ympäristössä. Tällaista kaupunkialuetta tällä hetkellä ja liikennettäkin on enemmän kuin tuossa moottoritieosuuksilla. Muutama kilometriä jäljellä tätä meidän matkaamme vielä tällä hetkellä. Huomataan muuten, että tässä kohdassa sitten tämän videon osalta kerromme teille, että kun pääsemme tuonne paikan päälle, niin tämä video päättyy sitten siinä kohdassa. Tulen sitten vastailemaan teille mahdollisiin kysymyksiin, jos teille jotain kysyttävää tästä pelikuvasta on. Ja tässä vaiheessa sitten, kun olemme tässä aika lailla perillä, niin kerrotaan tässä kohdassa, että meidän allekirjoittaneiden Facebook-tiliä saa tilailla. Ja videoiden kommentointi, jos niitä haluaa,
esittää on todellisen tervetullutta. Kaikenlaiset kommentit, kunhan ne ovat hyvän maun mukaisia. Ja ohitimme muuten tuossa tämän niin sanotun jaarituksen aikana tuon määräpaikkamme, joten tässä kohdassa pysäytämme auton tähän tien sivuun. Kiitämme tässä kohdassa videosta. Otetaan lisää videosta tässä sitten myöhemmin. Kiitoksia.